Että ideologisia, taloudellisia tai sisällöllisiä perusteita perinteisen kehitysavun antamiselle ei enää ole olemassa. Tässä on paino sanalla perinteisen kehitysavun. On heti aluksi tehtävä selväksi se, että en todellakaan ole kehitysmaiden vastaisella ristiretkellä, vaan päinvastoin. Olen erittäin huolestunut siitä, että maailmassamme hyvinvointierot rikkaiden ja köyhien maiden välillä kasvavat ja yksilötasolla varallisuus enenevästi kasaantuu yhä harvempiin käsiin ja tuloerot rikkaiden ja köyhien välillä ovat revenneet ennennäkemättömän suuriksi. Kehitysmaista lähtevä laiton pääomapako oli vuonna 2012 Global Financial Integrity-järjestön laskelmien mukaan yhteensä noin $990 miljardia ja kasvaa vuosittain noin 10%. Voinut laittaa ja sen kirjan lopussa mä käsittelen tätä nimenomaan kansalaisyhteiskunnan roolia, internettiä, somea, kaikkia nykyisiä kommunikaatiomenetelmiä ja se mikä mä oon huomannut erittäin positiivisena kehityksenä niin on se, että esimerkiksi nuorison keskuudessa yritysvastuukysymykset on nousseet erittäin korkealle. Se on tärkeä prioriteetti, että yksityissektoria ja siellä tekemistä ja toimimista pidetään aivan hyvänä asiana, mutta edellytetään, että yksityissektori toimii vastuullisella tavalla. Tänä päivänä aivan eri tavalla kuin aiemmin. Ja minusta se on hieno trendi ja se on juuri se, mihin pitäisi mennä, jota pitäisi vahvistaa. Ja jos tästä nyt saadaan aikaan semmoinen oikein kunnollinen kansanliike, niin se muutos tapahtuu kyllä sitä kautta, että tässä oli jossain Talouselämä-lehdessä tiedusteluyrityksiltä, että mitkä heidän tämän hetken suurimmat riskit on, mitkä ne kokee tässä tilanteessa suurimmaksi riskeiksi, niin vastaus oli aika yksiselitteinen, että imagoriskit. Yrityksillä ei ole varaa kärähtää siitä, että he käyttää lapsityövoimaa tai tuhoaa sademetsiä tai ei kunnioita ihmisoikeuksia eikä sitä eikä tätä. Sen paineen pitää lisääntyä ja yritysohjaus, yritysvastuu, nämä asiat, sitä kautta se muutos tulee. Siellä se voima on, siellä on resurssit ja rahat ja kaikki muu.